Ja nauhoitettiin tämä seuraava kappale, joka sisältää kaikki 300 Jugoslaviaa, mitä osaamme. Ja mä oikeasti postitin sen presidentti Vojislav Kostunican. Jostain syystä ei koskaan vastannut, mutta nyt voi niinku ottaa semmoisen hartaan asennon ja ehkä Stendarin palamaan ja näin. Niin. Jugoslavia! Loistavaa! Tuossa oli sanomaa ja silti lähes. Joo, eikö ne murheellinen kohta. Sitten meillä on uusi kappale, täytyy katsoa näin se oli. Tää kertoo myös Hannusta. Aina, miksi aina se Hannu? Lällä. Hannulta pääsi. Lieru. Hannulta pääsi. Katsopas vaari tuota Hannua. Tulevalta levyltämme löytyvät. Oi, aivan loistava. Sitten